on joo. Sinne nyt. Ja nyt näin. Ja nyt Arttu saa sokeria. Näinhän se menee. Jos on ihan tarpeen sitran. Pitkät rakua. Minä olen erittäin tyytyväinen niihin ihmisiin, jotka ovat auttaneet täällä Naantalissa. Ihmiset ovat hyvinkin usein ja melkein aina ovat suorastaan... Okei, Artun käsitä. Manu. Nyt on sillä tavalla, että nyt pitää olla tuossa kuppi. Tuo kuppi näkyy, että siinä on kahvi ja jollekin kaikki. No joo. Justiin tämmöstä touhua, joo te voitte siinä. Justiin tuota, joo, on sovita, että te otatte kermaa. Joo, minä otan kermaa vasta sitten just. Sitten kun tulee kuvaa sinne mukaan, pois sieltä taustalta. Taustat yhdeksi. Joo, näin. Ja rupaatte nyt sen suunta oikea. Eli katselette ihailevasti noin.